retroperjantai ja syyskuun viimeinen retroperjantai, syyskuun ensimmäinen retroperjantai, mutta tällä kertaa emme pelaa mitään peliä, vaan kuten eilisessä YouTube-sortsissa sanoin, tällä kertaa esittelen laitteen, josta me kiusoittelimme teitä noin kuukausista takaperin yhteisöviestissä, joten eiköhän mennä itse asiaan. Tästähän tämä. Ja kyllä, se näyttää ihan 8-bittiseltä Nintendolta, eli NESiltä. Kuitenkaan tämä ei ole NES saatika edes NES Classic Mini, vaan tämä on ultimaattinen retrokonsoli, joka on vaan saanut NESin näköiset kuoret. Kuorien sisältä löytyy Raspberry Pi 4, yhden piirilevyn tietokone, jota me jatkossa käytämme retrojen pelaamiseen. Raspberry Pi itsessään on ihmeellinen laite, ja 4. malli sisältää 1,5 GHz 4-ytimisen 65-bittisen BCM2711 suorittimen nopealla ARM 272 ytimellä. Muistia on valittamana 4. mallissa 1, 2, 4 tai 8 gigaa, joista meillä on 8 gigainen malli täällä sisällä. Ja kyllä, se on hiukan yliampuvaa retroilun. Todennäköisesti 2 gigasella olisi ihan hyvin pärjännyt. Valitettavasti silloin kun tää hommattiin, niin 8 gigainen oli ainut, mikä oli valikoimassa sillä hetkellä. Näytön ohjaaminen toimii 500 MHz Broadcom Videocore VI 3D-grafiikka ydin. Lisäksi löytyy USB-C-liitin 2 kappaletta micro HDMI:tä, joka tukee 4K 60 fps asti, sekä 28 mm viivaleveys. Mitä ikinä se tarkoittaakaan, ei mitään hajua. Raspberry Pi 4 on myös 4 USB-paikkaa, 2 USB 3 ja 2 USB 2. 3,5 millin jakki, Ethernet-väylä ja Bluetooth 5. Eikä tehokas peli, vaikka itse sanonkin. Entä tää kuori sitten itsessään? Kuori on Retroflagin Nespi 4 kuori, jonka sisälle tää Raspberry on tosiaan asennettu. Ja yhdistämällä kuoren sisällä olevan piirilevyn Raspberry USB-väylän saahan sekä virtanappi että resetti käyttöön. Myös kuoren molemmat USB-paikat toimii, jolloin saahan siihen kiinni 2 ohjainta, jos Bluetooth ei tosiaan miellytä tässä tapauksessa. En ole ehtinyt hyvin paljon jo Bluetoothia testata, mutta miten sen toimii? Kuoren sivusta löytyy paikka micro SD-kortille, jota Raspberry sitten itsessään lukee. Meillä tällä kortilla löytyy retrosteluun käytetty ohjelma, mutta siitä lisää myöhemmin. Mielenkiintoisin asia tästä kuoresta löytyy täältä luukun sisältä. En tiedä näkyykö tää, mutta Retroflagin kaverit on ollut aika vinhalla päällä ja innovatiivisella asialla tämän suhteen, koska tuolta sisältä löytyy SSD-kovalevyn lukija. Miksi sitä ikinä sanotaankaan. Tämän kasettikuoren, joka tuli tosiaan tuon kuoren mukana, niin sisälle pystyy asettamaan 2,5-tuumaisen SSD-kovalevyn. Kuten alkuperäisen NESin tapaan kasettikuori pystytään sitten laittamaan tuonne laitteen sisälle ja Raspberry sitten lukee ton ilman mitään ongelmia. Meillä tällä kovalevyn sisällä on kaikki meidän rommit, joita muuten löytyy todella paljon nyt. Ja nyt ei kyllä pelattava lopu ihan heti meiltä. Koko roska kustanti noin 200 €, joista itse Raspberry ja nämä Nespi-kuoret, virtajohto, micro USB, tuuletin sun muut lämmönsäätelyjutut oli noin 150 € ostettu Pi-Hub-nimiseltä nettisivulta, joka toimii Britanniassa. Vajaa terainen SSD oli noin 50. Saattoi sinne myös tuo SSD-korotin lukija, joka jos on USB-piuha, niin se saattoi olla sinne 50 € mukana. En muista ihan tarkalleen, koska Briteistä tilattiin tämä koko roska, niin päälle tuli vielä 50 € tullit. Ja näin. Hienona off-topicina jälkikäteen sain tietää, että oltais voitu käyttää minun Xbox Series S retrosteluun. Jos oltais maksettu noin 20 €, niin oltais saatu vähän jytevämpi retrolaite siitä aika. Niin, ja tosiaan, kuten sanottuna. Sinähän se sujahtaa. Ihan niinku alkuperäisessä NESissä. Tämän lisäksi me itse menin kunnon retrostelun nimissä ostamaan tämmöisen tutun näköisen
ohjaimen, jota on hiukan muokattu. Tämä on siis 8-bit Dual-merkkinen ohjaaja, joka jäljittelee Super Nintendon ohjainta. Lisänä sinne on tietenkin laitettu ylimääräiset olkanapit ja tietenkin nämä tatit. Toimii USB:llä, USB-C ja Bluetoothilla. Eiköhän mennä kurkkaamaan, että mitä meidän ultimaattinen retrolaite osaa tosiaan tehdä. Saa nähdä, toimiko tää tässä nauhoituksessa, koska en ole vielä ikinä päässyt testaamaan tätä, että miten tää nauhoituksessa toimii. Kohtahan se nähdään. Joo, valitettavasti, koska minulla ei sattunut olemaan Elgatoa tässä matkassa, eikä ollut muutenkaan USB-paikkaa, niin en päässyt tähän hätään testaamaan sitä teille tähän. Mutta voin kuitenkin kertoa tuosta vähän enemmän. Eli softanahan meillä on siellä RetroPie-niminen emulointisofta. Tai no itse asiassa se ei ole itsessään emulointisofta, vaan se käyttää ainakin retroarkkia siihen ja todennäköisesti jotakin muita. Ja kuten tässä listassa näkyy, niin täällä on ihan aivan sairas määrä emulaattoreita. Apalttiaralla semmonen 50 plus emulaattoreita siellä löytyy, että meidän emulaattorilista laajeni aika pahasti. Että vanhimpana siellä esimerkiksi Apple 2 vuodelta 77 oli, että mielenkiintoista täällä on myös Wiitä ja PlayStation 2, josta muuten tuli mieleen, että valitettavasti PlayStation 2, Wii ja GameCube eivät toimi meidän Raspberry Pilla, koska siinä ei ole sopivaa arkkitehtuuria, mitä kyseiset konsolit käyttää, joka on X86. Eipä siinä, semmonen lelu se, ja jatkossa tosiaan retrot tehdään ihan tolla. Eihän ton mitenkään kummonen uutinen ollut, mutta kiusuteltiin ja helpottaa meidän elämä. Meillähän on siellä jo siis tuhansia pelejä olemassa tuolla kovaa levyllä, että tai sanoin, pelattava elpo. Joka tapauksessa tässä oli retroperjantai tältä erää. Ensi kerralla sitten ollaankin jo itse pelien äärellä. Täällä evällä me Unduvo Jonas ja menemme ensi perjantaina taas retroperjantain parissa. Onko se sitten ensi viikon perjantaina vai joku muu perjantai? En tiedä, koska edelleen teemme näitä omaan tahtiin. Täällä evällä. Hyvää yötä.